Ystävät, katselijat ja kuulijat ja erityisesti tervehdys Jusalle, joka kommentoit minun Finnish PR-videota. Otan vinkistä vaarin ja pistän korvan taakse ja kiitos vielä tästä vinkistä. Kyllä tässä vinkkejä vähän tarvitaankin, alkaa noita aiheetkin vähän loppua. Ja sen verran mainitsen nyt tästä kuvan laadusta, että joudun tinkimään jonkun verran siitä, koska toisessa koneessa on liian hyvä kamera ja siitä tulee liikaa pikseleitä, joka sitten hidastaa huomattavasti tätä videon lataamista. Siis käytettävissä on ainoastaan 20 megabittiä sekunnissa oleva nettiyhteys. Ja tämä toinen, mistä nyt tämä tulee, tämä kuva, niin tämä on MacBook 13 tuuman, ja se, mistä mä sen sitten muokkaan eteenpäin, niin on iMac 27 tuumanen, jonka oma kamera on, en tiedä mikä siinä on, voi olla muitakin syitä siihen, että sillä lailla kuvattu video latautuu hitaasti, mutta tällä mä lataan sen sillä konstilla, että minä pistän sen pilvipalvelimen kautta toiseen koneeseen, tai sitten mä lähetän sen ton suoraan tämmöisellä AirDrop yhteydellä, eli menee suoraan reitittimestä toiseen, joka menee muutamassa sekunnissa, latautuu se toiseen koneeseen. Ja koska nämä filmit, videot vievät tilaa, niin mä en niitä sitten tallenna enempää, vaan poistan ne omalta koneelta, koska ne on sitten YouTubessa kuitenkin sitten tallennettu. Ja pysyvät siellä tallessa. Tällainen liikkuva kuva, se vaatii valtavan paljon levytilaa. Ja tällaisen videon muokkaaminen, niin se vaatii kauheasti koneelta. Olen kokeillut muutaman kerran muokkausohjelmaa, oliko se Ultimate Converter Video tai jotain sen tapainen lisäohjelma, jolla videon muotoa voitiin muokata, ja totesin sen vähän hankalaksi. Siellä oli vähän liian monimutkaiset työkalut, mutta sillä kyllä pystyy jo parantelemaan niitä kuvia, mutta se ei vaan nyt sit oikein sytytä. Sillä pystyy nimittäin sen verran tiedoksi, joka on kiinnostunut, niin se voi ladata tuolta netistä sen ohjelman. Se hivenemmin se maksaa, pikkasen se maksaa, ja sillä saa ladattua yli 3 tunnin, vai oliko se peräti 4 tunnin videon. YouTube-videon, jonka sitten pystyy muokkaamaan haluttuun muotoon ja tallentamaan sitten levylle. Ja vieläkin polttamaankin levylle, ellei siellä sitten ole suojaukset sillä tavalla esteenä, niin sen pystyy edelleen niin kuin polttamaan DVD-levyksi. Että hyvin pitkiä sillä saa muokattua. Mutta tällaisen YouTubessa olevan tämmöisen
Jos on hidas yhteys, niin se ei kovin pitkä se voi se video olla, että 10 minuuttiakin sitä saa ladata jo pitkän aikaa. Ja pisin video mulla taitaa olla, se taitaa olla vajaa tunti. Kaikkein pisin ja se on parasta sitten ladata yöaikana, koska tämä on langaton yhteys ja sitten kun on näitä vempaimia ja muita, näitä lykännyköitä ja pädiä ja noin poispäin, niin nämä käyttää kuitenkin samaa verkkoa, 4G-verkkoa. Ja silloin se tiettynä kellon ajoilla päiväsaikaan se on aika jumissa, varsinkin lauantai-iltaisin ja iltapäivällä. Se on hyvin tiukassa, mutta sitten kun mennään illalla 10 jälkeen ja keskiviikkona ja tiistaina ei sitä niin kauheasti ruuhkaa mutta ole siellä bitti maailmassa, mutta tietyt kellonajat, niin kyllä netti kulkee vähän niin kuin kilpikonnan vauhtia. Ja nyt siellä pitäisi olla, en mä niitä nyt laskenut, noin 2900 videota ja kävijälaskuri on 350 000 vähän yli. Siinä on kyllä virhe. Se ei ole siis oikea luku, koska se laskee kaikki käyttökerrat ja sama henkilö voi katsoa useamman kerran, niin se antaa virheellisen tuloksen. Ja sijaintipaikat ovat, mistä video on katsottu, niin se minä myös näen. 97% on Suomesta katsottu ja loput sitten muualta. Ja lähinnä lomailevia suomalaisia ja hyvin vähän kyllä jotain muutakin. Tässä ainoastaan, tai minulla on hyvin vähän muunkielistä videota. Siellä on muutama englanninkielinen video ja venäjänkielinen ja ruotsinkielinen ja vironkielinen video. Kyllä, mutta aika niukasti. Koska mä olen lähinnä keskittynyt suomenkielisiin porukkaan. Mä en kovin mielellään sitä käytä muita kieliä, koska ajattelin, meneekö se nyt sitten ihan oikein. Mutta ruotsin kielen kuulemma osaan aika hyvin, vähän liikaakin kuulemma korostaa, että se menee vähän ylitten se korostus, se tyypillinen riikeruotsin korostus. Mutta ei tässä sen enempää. Ja lisää on tulossa. Mä en tiedä, onko tämä nyt sitten Suomen ennätys tämä määrä, kun mä olen tähän mennessä ladannut näitä. Mä luulen, että se on Suomen ennätys ja mä pyrin tähän maailman ennätykseen. En tiedä, kuinka paljon se on, mutta tavoite on 10 000 videota, johon menee aikaa noin 3 vuotta 4 kuukautta arvioinnin mukaan. Ja se on jo melkoinen määrä sitten. Mutta nuo aiheet alkaa olla vähän sellaisia, että nyt on kaikki aiheet siellä melkein, mitä minä nyt olen käsitellyt, niin ne alkaa olla siellä kaikki muut aiheet, paitsi naisten alusvaatteita, niitä aiheita en käsittele, mutta sitten tässä pitäisi olla tavattoman hyvä yleissivistys, että pystyy monelta eri alalta jotain selittämään ja kertomaan. Ja sen takia minä luen jatkuvasti nämä tieteen kuvalehdet, tiedelehdet ja sitten muut kaikki tuommoiset tärkeät uudet keksinnöt. Kaikki tällaiset aiheet siellä on ja avaruutta käsitteleviä aiheita ja ydinfysiikkaa ja melkein mitä vaan sitten mieleen tulee. Mutta matematiikkaa emme kovin paljon siellä käsittele, koska en näitä hallitse riittävän hyvin näitä tällaista
Esimerkiksi fraktaalikaavat haluaisin oppia, mutta ne ovat siis yksi kaikkein vaikeimmista kaavoista. Ne ovat fraktaalikaavat, mä olen kuullut, ja mä en edes yritä niitä ratkaista. Mutta muita aiheita siellä sitten on vähän joka alalta. Eipä muuta, palataan asiaan.